aamulla jää hallille sinne ennen kuin pelaajat tulee ja vähän valmistautuu siihen päivään. Ja siitä sitten poikia käy. Ja kun jos on loukkaantunut, niin heille annetaan jotakin ohjeita siihen päivään. Tai jos jollakin on jotakin vaivaa, niin niitä sitten aamusta aletaan hoitamaan. Ja siinä sitten sinne puolille päivin on ja loppupäivän on sitten terveystalossa pitämässä vastaanottoa. Varmaankin se aikataulu, että monesti peleissä tulee loukkaantumisia ja seuraavana päivänä tai sitä seuraavana päivänä on sitten peli, että sitten pitäisi saada mies niin kuin takaisin kentälle, että auttamaan joukkue. Se varmaan se aikataulu on. Niin se. Hyvässä kunnossa on, että urheilullisuus, mikä joukkuessa on ja mihin joukkue pyrkii siihen urheilullisuuteen, niin joukkue on hyvässä kunnossa, urheilijat täynnä. No, itse tässä myös yritetään liikkua mahdollisimman paljon, pyöräillään ja itse jumpataan siinä mukana. Että pysyttäisiin hyvässä kunnossa, niin mekin jaksetaan sitten talven yli.